No niin, toivottavasti nauhoitus on päällä. Tervetuloa tähän mediaviestintä-osioon 3, mediaviestinnän välineet. Ja lähdetään eteenpäin. Toinen suunta. Tässä on meidän naamataulut näkyvissä, eli Riitta Leistiä ja Aatosen Mika täällä taas, kuten kahtena edellisenäkin kertana. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa kaikille. Tässä on tämmöinen dia, missä vedetty yhteen tämän illan asioista. Eli tämä on siellä teidän sivullakin näkyvissä, niin hyppään tästä vaan yli tällä tavalla. Sisällysluettelo, eli välineitä ja merkityksen tuottamista ja eettisiä arvoja käydään tässä läpi. Eli ihan kertauksena aikaisemmista, niin mediaviestihän voidaan rakentaa monista erilaisista osista, ja tässä on nyt sitten näitä erilaisia vaihtoehtoja siihen, millä kaikilla keinoilla sitä sisältöä voidaan tuottaa eteenpäin. Ja esityksessä taas tälläkin kerralla näkyy näitä tämmöisiä erilaisia symboleita, niin osaatte sitten yhdistää symbolin oikeaan mediaelementtiin, eli mediatekstin osaan. Ja katsotaan vähän näitä mediaviestinnässä käytettäviä välineitä. Tässähän niistä lista on, eli teksti on yleensä semmoinen perusväline, jolla voidaan eri tavoin sitä viestiä viedä eteenpäin. Siinä jo aikaisemmin ollaan opittu, että siteeraaminen täytyy merkitä hyvin tarkasti, koska siellä oli nämä tekijänoikeusnäkökulmat taustalla, ja siteeraamisesta oli sitten se lyhyt ja pitkä versio. Tekstiä voidaan tänä päivänä myöskin koneen avulla tuottaa puheesta kääntämällä. Esimerkiksi näissä monissa Office-ohjelmissa on tämmöinen sanele-toiminto, mikä toki suomen kielellä vielä tänä päivänä toimii hieman kyseenalaisesti monessa kohdassa, mutta esimerkiksi englannin kielellä jo varsin luotettava, ja varmaan tässä kun tekniikka kehittyy, niin meillä tulee erilaisia tapoja myöskin sen tekstin, ihan tekstimuotoisen tekstin toteuttamiseenkin. Sitten meillä voi olla kaavioita. Kaavioita yleensä tehdään taulukkolaskentaohjelmalla. Niissä kaavioissa tämmöisiä perusosia, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, niin tietopalkit, väriasteikkoja, sitten Sparkline-kaaviot. Niistä Riitta voi kertoa vähän enemmän. Sparkline-kaaviot ovat semmoisia kuvallisia, näyttäviä Excelin osia, eli kertoo trendiä tavallaan, siellä erilaisia nuolia ja kuvioita, mutta sitten tervetuloa Excel-kurssille, niin voin näyttää niitä paremmin. Oliko tämä ensi viikolla luvassa? Kyllä, varmasti ensi viikolla jo. Ja sitten Officessa on myös tämmöisiä smart art-muotoja, mikä siis tarkoittaa, että on valmista elementeistä koostettu esimerkiksi prosessin pohjalle erilaisia semmoisia selkeitä viestinnässä käytettäviä elementtejä. Kuvissa tuottaminen voidaan tehdä digikameralla. Tänä päivänä tosi monella on älypuhelimia, tabletteja käytössä, missä on myöskin sitten kameroita mukana, ja näitä vähän tarkemmin tuossa hetken päästä tutkitaan. Tiedon taustalle taulukoihin tarvitaan tietoa. No, tiedon hankkimisesta oli tuossa eilen pätkineessä esityksessä, mikä tosiaan parempana versiona on luvassa tässä lähiaikoina, niin asiaa. Todettakoon vaan sen pohjalta, että tiedon luotettavaksi hankkimiseksi, niin se lähde, mitä käytettiin, oli hirveän tärkeässä roolissa. Ja toinen semmoinen vähän uudempi tapa hankkia tietoa esimerkiksi taulukon tai tämmöisen esityksen taakse on sitten tämmöinen Internet of Things-laite, eli IoT-laite, joka kerää sitten dataa jostakin asiasta, ja sitä voidaan sitten hyödyntää esimerkiksi kaaviomuodossa tai missä nyt sitten sitä tarvitaankaan. Ääntä voidaan mikrofonilla tallentaa monissa laitteissa. Tämmöistä löytyy. Ja ääntähän voidaan myös monissa sosiaalisen median välineissä, jopa WhatsAppissa käyttää. Minä käytän sitä tosi paljon. Äänittelen kaikenlaista äänellä ja viestitkin usein puhun äänellä. Videota sen tallentamiseen tarvitaan myöskin joku laite.
Tämä tulee tässä, kun katsotaan vähän tätä kuvan hankkimista, niin samassa yhteydessä tarkemmin, mutta jos videoon liittyy sen ääniosuus, niin silloin tietysti mikrofoni ja tämä, jolla sitä kuvataan, eli jonkinlainen kamera tarvitaan siinä samassa laitteessa, koska monta kertaa se on ihan mukavaa, että videokuva ja videoääni kulkevat samassa yhteydessä. Ja videota voidaan myös hyödyntää erilaisissa sosiaalisen median välineissä, WhatsAppissa ja muissa. Hyödynnätkö sitä myös äänen ohella? Kyllä, videoin tosi paljon kännykällä ja WhatsApp-ohjelmaan, sillä välittelen videoita ihmisille ja kännykällä toki aika paljonkin. Mennään eteenpäin. Viestinnän ja median välineitä. Siinä on näitä digikameroita. Nyt on tullut ihan villityksenä tuommoinen Polaroid-kamera ja siitähän tulee tämmöinen vanhan ajan kuvan näköinen kuva tulostuu saman tien, mitä pikkusen liikutellaan ja heilutellaan. Sitten on toki järjestelmäkamerat, jotka vaativat hurjan paljon enemmän sitä osaamista, että osaa ottaa hyviä kuvia. GoPro-kameroilla kuvataan aika usein, niitä voi olla kypärässä tai autossa ja niillä voidaan tämmöistä liikennettä, vaikka hirvikolareita sun muita kuvailla, mikä tässä oli eilen vai toissapäivänä tuolla uutisissakin. Ja toki älypuhelimet, tabletit ja surffaset. Surffase on semmoisen tietokone ja tabletin välimuoto, aika kallis laite. Eli tuossa on noita meidän symboleita, mitä tämmöisillä laitteilla esimerkiksi voidaan tehdä, ääntä, kuvaa, videota. Miksei sitten näiden yhdistelmiä myöskin. Ja sitten tosiaan näillä IOT-laitteilla, niin niistä voidaan saada sitä dataa sinne taulukkoon, ja taulukosta voidaan sitten muodostaa kaavioita. Muutamia kameran ominaisuuksia. Eli vielä semmoinen yksi huomionarvoinen asia aina, kun kameraa valitaan, niin on kameran merkki. Meillä on erilaisia kameravalmistajia, nyt ihan menemättä mihinkään valmistajakohtaisiin asioihin sen enempää. Mutta merkillä on väliä. Meillä on monissa laitteissa enemmän arvostettuja ja vähemmän arvostettuja tuotteiden valmistajia, ja tietysti merkki on jonkunlainen tae siitä ominaisuuksien laadusta monta kertaa. Ei välttämättä tietenkään mikään paras mittari yksinään. Hintahaitari myöskin kameroissa menee ihan laidasta laitaan, eli tänä päivänä halvimmat kamerat taitaa olla jo ihan muutaman euron, ellei jopa muutaman 10 sentin semmoisia pieniä moduleita, ja sitten kun ominaisuudet kasvaa, siihen ympärille rakennetaan enemmän kaikenlaista ohjelmistoa ja automatiikkaa, niin silloin päästään sitten hinnoissa todella, todella ihan erilaisille lukemille, ja puhutaan sitten varmaan jo myöskin ihan ammattilaislaitteista ja amatöörilaitteista tämänkin näkökulmasta. Tyyppejä on erilaisia. Tähän palataan hetken päästä enemmän. Tuossa Riitta niitä jo vähän mainitsikin. Sitten yksi, mikä hirveän monesti on semmoinen kriteeri, jos kameraa käytetään, niin se, että kuinka paljon sillä voidaan zoomata, eli kuinka pitkältä voidaan jotakin asiaa kuvata, ja riippuen tietysti siitä, että minkälaisia asioita sillä laitteella on tarkoitus kuvata, mennäänkö esimerkiksi jotakin peliä seuraamaan, jossa sitten jostain kentän laidalta pitäisi saada hyvää lähikuvaa, niin se asettaa zoomille ihan erilaisia tavoitteita kuin sitten se, jos me kuvataan vaan siinä ihan vieressä olevia elementtejä. Megapikseleistä näissä meidän nykyisissä digikameroissa puhutaan monta kertaa myöskin. Megapikselihän tarkoittaa sitä kuvan rakennetta, eli kuvassa pikseli on yksi värillinen piste, se on se pienin elementti, josta kuva koostuu, jolloin megapikseli sitten tarkoittaa miljoonaa pikseliä. Ja jos vaikka puhutaan 10 megapikselin kuvasta, niin se koostuu 10 miljoonasta yksittäisestä pisteestä, noin karkeasti ottaen. Kuvan megapikselien määrä voidaan laskea kertomalla sen leveys ja korkeus. Esimerkiksi jonkun kuvan korkeus ja leveys voisi olla vaikka jotakin 5000 kertaa 3000, jolloin puhuttaisiin noin hieman alle 18 miljoonan pikselin, eli yksittäisen pisteen kuvasta.
Ja nämä on sitten monta kertaa myöskin semmoisia markkinointivälineitä näissä laitteissa. Eli mielellään markkinoidaan isoilla megapikseliluvuilla, mutta siinä kamerassa on paljon muitakin elementtejä, jotka vaikuttaa siihen kuvan laatuun kuin pelkästään se kenno, joka näitä yksittäisiä pisteitä sieltä sitten siitä valon määrästä digitoi. Se, että kuinka paljon sitten megapikseleitä tarvitaan siinä laitteessa, niin se aina vähän riippuu, mutta ne on kokonaisuuksia. Yksi sellainen hyvä vinkki, jos tarvitsee jotain laitteita hankkia, niin kannattaa vähän seurata erilaisia arvosteluita, lukea käyttäjien kokemuksia, ja sitä vartenhan meillä tämä netti myöskin tänä päivänä on. Mutta niin kuin on sanottua, niin kritiikkiä kannattaa aina käyttää. Sieltä löytyy myöskin sitten hyvin värittyneitä ja semmoistakin tietoa, mikä ei välttämättä ole nyt sitten hirveän aina oikeaa myöskään tästä näkökulmasta. Liitännät vaihtelee laitteittain, eli jos me tarvitaan jotakin laitteita, joilla me tuotetaan mediasisältöä yhdessä muiden mediaelementtien kanssa, niin silloin meidän varmaan tarvii jonkunlaista muokkausta esimerkiksi tietokoneella tehdä, jolloin kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että missä muodossa siitä laitteesta me saadaan sitten sitä tietoa ulos ja minkälaista liitäntää käyttäen. Jos me puhutaan ihan perusvalokuvista, niin yleensä ne tulee USB-kaapelilla. Tänä päivänä myöskin video on ruvennut samoissa kaapeleissa liikkumaan, eli ei tarvita enää mitään hyvinkään erikoisia ratkaisuja, jotta saadaan siitä laitteesta sen kuvan lisäksi videota tai ääntä ulos. Ja tämä on asia, mikä on kehittynyt viime vuosien aikana kovastikin näissä laitteissa. Ja silloin, jos se kuva alun perin on digitaaliseen muotoon saatu sillä laitteella, niin yleensä sen käsittely siitä eteenpäin myöskin on varsin helppoa. Tässä muutamia kameran toimintaan liittyviä asioita, eli kamerassa on aina rakenne. Tämä nyt esimerkissä oleva kuva on vähän vanhemmasta kamerasta, että siinä on semmoisia osia, mitä ei välttämättä nykypäivänä enää ihan hirveän paljon nähdä. Eli kameran näin lähtökohtaisesti on kuvien tallentamiseen käytettävä laite. Alun perin sana on peräisin latinasta camera obscurasta, joka tarkoitti pimeää huonetta. Ja tämä pimeä huonehan oli silloin alussa varhainen mekanismi kuvien heijastamiseen, jolloin koko huone toimi samantapaisesti kuin nykyinen kamera, paitsi että sitä kuvaa ei silloin alkuaikana voitu tallentaa. Nykyinen kamera perustuu oikeastaan Kodakin vuonna 1888 jo markkinoille tuomaan rullafilmiin, ja sitä kautta tuli ensimmäinen kamera nimeltä Kodak numero 1. No ei mennä historiaan sen enempää, vaan todetaan, että tuossa kameran rakenteessa on aina kotelo. Osa koteloista on parempilaatuisia kuin toiset, osa kestää paremmin tärskyjä, osa on hyvin muovisia ja osa on ammattikäyttöön suunniteltu ja kestää kaikenlaista heittelyä ja muuta. Kamerassa on aina etsin, se voi olla sellainen pieni kurkistusluukku, taikka sitten nykypäivän kameroissa se on monta kertaa ihan tämmöinen pienimuotoinen näyttö, tietokoneen näyttö, jossa sitten tämä kuva voidaan esittää. Jolloin tietysti tulee eteen myös se, että jos kamerassa on enemmän kaikenlaista sähköä vievää elementtiä, niin sen akun kokoon ja akun tehokkuuteen kannattaa myös kiinnittää huomiota. Eli etsin on siis tarkoitus sitä varten, että nähdään, mitä se kamera kuvaa. Monta kertaa nykyisistä digikameroista sen etsimen saa käännettyä sillä tavoin, että jos vaikka itseään haluaa valokuvata sillä kameralla, niin voit kääntää etsimen itseesi päin ja silloin kuitenkin kuvata samaan aikaan sillä kameralla, jos vaikka jonkunnäköistä sosiaalisen median sisältöä olet tuottamassa. Sitten kamerassa on suljin, joka on tämmöinen alun perin mekaaninen osa, joka säätelee valon pääsyä sinne filmille tai nykypäivänä valoherkälle kennolle. Se on siellä kameran sisällä ja sen sulkimen säädöillä voidaan sitten vaikuttaa siihen kuvan laatuun, kuvan ominaisuuksiin hyvinkin paljon. Riippuu myös siitä, että onko filmikamera vai onko minkälaatuinen digikamera, jossa sitten voi löytyä enemmän näitä sulkimen säätöasetuksia sieltä laitteesta. Objektiivi jokaisessa kamerassa on tärkeässä roolissa. Nykyisissä digikameroissa objektiivit on monta kertaa varsin pienessä roolissa, eli sitten tarvitsee enemmän
ammattimaisempaa vehjettä, jos haluaa kunnon objektiivin pystyä kytkemään, mutta jos on esimerkiksi kännykässä kamera, niin siihen ei oikein järkevästi objektiivia saa kiinni. Siihen voidaan jotain pieniä objektiivin kaltaisia laitteita kyllä yrittää liittää ja saada esimerkiksi jonkunlaista kalan silmäkuvaa tai muuta, mutta jos objektiivi on tärkeä, eli tarvitaan ottaa vähän pidemmältä sitä kuvaa, niin silloin kannattaa tietysti valita semmoinen laite, jossa tämmöinen kunnollisen objektiivin kiinnittäminen on sitten mahdollista. Objektiivi siis piirtää sen kuvan halutun kokoisena ja terävänä sinne valoherkälle pinnalle, joka siis on se filmi tai valokenno. Ja jos siinä on tämmöinen säädettävä objektiivi, niin se tietysti mahdollistaa hirveän paljon enemmän säätöjä sen kuvan ottamisessa. Pystytään ottamaan erityyppisiä kuvia läheltä ja vähän kauempaa. Jos objektiivi on sitten taas ominaisuuksiltaan hyvin rajoitettu, niin se myöskin rajoittaa sen kameran toimintaa siten, että meidän täytyy vaan sitten viedä kameraa lähemmäksi tai pidemmäksi. Kimmenin on siihen objektiivin yhteyteen rakennettu säädettävä aukko valon kulkuun. Voidaan sillä himmentimellä vaikuttaa ja sitä voidaan sitten säätää eri kokoisiin asetuksiin ja sillä voidaan myös taas sitten kuvan laatuun vaikuttaa. Ja kaikissa kameroissa ei välttämättä enää käsikäyttöistä himmenintä ole, osassa ne on sitten jo ihan algoritmien ohjaamia. Tuossa on iPhone 8 kameramoduuli. Se on hyvin pieni, kun ajatellaan, että se on siellä kameran sisällä verrattuna tähän tämmöiseen vähän järeämmän luokan järjestelmäkameraan, missä on kunnon objektiivit ja erilaiset säädöt. Tuossa kameramoduulissa itsessään ei ole mitään muuta kuin hyvin typistetyssä muodossa näitä samoja elementtejä ja niitä sitten ohjelmallisesti ohjataan. Kameratyypeistä ihan lyhyesti digikamera. Niitä löytyy niistä puhelimista. Tuossa on Canonin jonkun tyyppinen IXUS-digikamera. Niillä ottaa peruskuvia. Tässä ei ole hirveän suuresta objektiivista tämmöisessä kamerassa kyse, mutta hintakaan ei sitten taas toisaalta ole hirveän suuri. Järjestelmäkamera, niihin saa yleensä isomman objektiivin kiinni. Niissä tulee paljon enemmän erilaisia nappuloita, millä voidaan säätää sitä kuvan laatua, mikä myös tarkoittaa sitä, että se asettaa valokuvaajalle vähän enemmän taitoa sen laitteen haltuun ottamisen näkökulmasta. Sitten on näitä erilaisia action-kameroita. GoPro on tuossa Riitta jo mainitsikin, eli voidaan vaikka kypärään kiinnittää tai ohjaustankoon, kun ollaan jossain vähän vauhdikkaammassa tilanteessa. Ja ne on sitten taas suunniteltu siihen, että kun kamera on kovasti liikkeessä tärinässä, niin nämä kamerat osaa hyvin sitä tärinää poistaa automaattisesti siitä videosta tai kuvasta, mitä ne automaattisesti ottaa esimerkiksi tietyn väliajan välein tai sitten koko ajan nauhoittaa videokameraa tai videokuvaa. Ja sitten vielä videokamera, eli jos halutaan tallentaa ihan kunnollista videokuvaa, niin silloin välttämättä tämmöinen action-kamera ei ole kaikista tehokkain siihen hyödynnettävä, vaan kannattaa tämmöinen kunnollinen videokamera, missä sitten taas videon säätöön pystyy vähän enemmän vaikuttamaan siinä kuvauksen aikana ja semmoinen valita käyttöön. Näiden lisäksi on toki hirveän paljon muitakin kameratyyppejä, eli on elokuvakameroita, on lämpökameroita, panoraamakameroita, viemärikameroita, pikakameroita ja jos ja vaikka kuinka eri tarkoituksiin tehtyjä laitteita, eli valinnanvara tänä päivänä on hurja näissä. Tuossa on nyt vähän vertailtu digikameraa ja järjestelmäkameraa, eli perus digikamera on muuten aika hyvä, mutta rajalliset kuvausasetukset ihan niistä laitteen fyysisistä ominaisuuksista johtuen siellä monta kertaa on semmoisia, mitkä painavat vaakakupissa. Järjestelmäkamerassa monta kertaa sitten taas koko, kun siellä on isommasta laitteesta kysymys, niin saattaa olla semmoinen, vaikka tuleekin enemmän ominaisuuksia, saadaan laadukkaampaa kuvaa, jos sitä osataan käyttää. Mennään suhtkoht nopeasti, koska meillä on paljon asiaa tässä, niin voitte sitten videolta vaikka pysäytellä. Action-kamera on tosiaan helppo, se vaan kiinnitetään johonkin ja pistetään tallennus päälle, mutta se usein sitten taas vaatii hyvät valaistusolosuhteet. Ja sitten taas verrattuna videokameraan, niin videokamera on monta kertaa kookkaampi, eli nämä tämmöiset action-kamerat
kulkevat melkein missä vaan kiinnitettynä, kun sitten taas videokamera saattaa vaatia ihan sitä, että sitä pidetään käsissä ja siihen saatetaan tehdä siinä kuvauksen aikana vähän säätöjä. No niin, sitten vielä lopuksi tähän kamera-asiaan, niin toi älypuhelin viestinnästä, kun mediaviestinnästä puhutaan, niin se on aika hyvä, eli sillä pystyy aika monia asioita hoitelemaan, pankkiasioita myös. Eli olen laittanut tuohon vähän tuommoista listaa, ja mä käytän myös semmoisena faksina, että mä otan monista tärkeistä, mitä pitäisi lähettää eteenpäin, niin papereista kuvan tuolla älykännykällä ja lähetän sen sitten sähköpostilla, sillä kännykän sähköpostilla eteenpäin. Eli käytän faksina sitä. No, sitten mä laitoin vitsillä vähän tuohon loppuun, että mitä muuta, sillä voi myös soittaa. Mutta tuosta jokaisen oma älypuhelin, siinä on kaikenlaisia asioita. Mutta mennään eteenpäin. Sitten lähdetään viestin tai merkityksen tuottamiseen, siihen osioon. Siirrymme nyt. Ja tuossa on tuommoinen Osmo A. Viion lainaus. Viestintä epäonnistuu aina paitsi sattumalta. Ja laitoinkin sitten tuohon, että jaksaako yrittää, jos kerran näin käy. Eli lähdetään tätä käymään vähän läpi tässä. Ja sitten tuommoisella hauskalla sivulla ei ole totta, niin on heitetty toi Osmo A. Viion viestintäasia esimerkiksi ekonomeille tai poliiseille tai kampaajille, että kaikki sijoittaminen epäonnistuu aina paitsi sattumalta. Eli toistuu tämä Osmo A. Viion lausahdus. Siinä on vähän viestinnästä tälle yleisesti, eli mitä minä haluan sillä viestillä, onko se sitten puhuttua viestiä vai onko se kirjoitettua viestiä, niin mä yritän jotain sanomaa siirtää sillä ja tuoda jonkinlaisen merkityksen siihen asiaan. Ja yritän saada semmoisen yhteisymmärryksen aikaiseksi sillä viestimisellä. Ja se, että eri tavalla viestitään tai ollaan määritelty sitä viestintää, niin se ei poissulje sitä toista tapaa tehdä sitä, vaan yleensä ne täydentää toisiansa. Ja se on sellaista sanomien välittämistä, merkitysten tuottamista ja yritetään saada semmoinen yhteinen yhteisymmärrys tälle. Sitten kirjoittamisesta, eli jos kirjoittamalla sitä viestintää yrittää viedä eteenpäin, niin sekin on joskus vähän haastavaa. Mutta sehän on totta, että meidän pitää opetella kirjoittamista. Ei se tosta vaan synny. Ja aika usein kirjoittaminen on sellaista, että mä saatan roiskasta jonkun asian kirjoittamalla. Ja sitten mä luen sen uudestaan ja muutan sitä ja uudestaan luen ja taas muutan. Että se vähän syntyy silleen kirjoittamalla. Ja kannattaa myös harjoitella sitä, että kirjoittaa jonkun jutun ja luetuttaa sen jollakin kaverilla tai työkaverilla tai jollakin muulla, että mitä kommenttia hän sitä kirjoittelusta antaa sitten. Harjoittelu tekee mestarin. Sitten kun tätä mediaviestintää tässä käydään läpi, niin tämä blogikirjoittaminen on sitten yksi osa, mitä voi harrastaa. Ja se voi olla ihan hauskaakin. Hauskaakin ja se on usein voidaan työpaikalla lisätä johonkin nettisivulle blogikirjoituksia tai tämmöisille ajankohtaisille verkkosivuille. En tiedä kuinka moni teistä lukee näitä blokkareiden viestejä. Ne on joskus ihan kivoja lueskeltavia. Ja itsekin voi alkaa sitten harrastamaan sitä blogikirjoittamista. Ja tuossa on vähän kriteereitä hyvälle blogikirjoitukselle. Eli jos sellaisesta innostutte. Tästä ilmeisesti tulee kuitenkin koulutuskin, niin en sen kummemmin tuohon puutu. Eli mainos. Sitten on yrityksen blogeja, eli vähän tämmöisiä kaupallisempia blogeja. Ja
esittelee tuotteita ja vakuuttaa, ja siinä voi olla huumoria mukana, ja sitten siellä voi olla tällaista yrityksen esittelyä. Mutta aina on tärkeää asettaa se selkeä tavoite asioille, eli sille blogikirjoituksellekin. Siinä on vielä näkökulmia niin yritysblogin pitämiseen, eli kuka siellä yrityksessä voi sitä blogia kirjoittaa, eli vähän mistä se lähtee. Onko se työntekijä vai esimies vai onko se arvosteleva blogikirjoitus vai ongelmakeskeinen, siellä on jotain ongelmia tai muuta lainsäädännön alalla olevaa kirjoittelua. No, yhden tyyppistä kirjoittamista myöskin vaaditaan silloin, jos halutaan lähteä videoita tuottamaan sinne meidän mediaviestin osaksi. Eli käsikirjoittamisessa nyt sitten monta kertaa lähtökohtana meillä on tämmöinen tiivistelmä videon sisällöstä. Eli se ei välttämättä aina tarkoita sitä, että pitäisi olla tekstimuotoon kirjoitettu, sehän saattaa olla myöskin vaan ihan ajatuksia, että mitä haluamme sillä videolla siinä viestiä. Synopsis, jos vakavammin sitä ruvetaan tekemään, niin saattaa myös olla ihan semmoinen, että paperille vietynä sitä voi sitten myöskin muut kommentoida ja voidaan ottaa siihen vähän esimerkiksi laadullisesti kantaa. Tämmöinen kohtausluettelo saattaa laajemmissa videoissa tulla eteen, eli silloin jos me vaikka halutaan jotakin suurempaa kokonaisuutta viestiä, niin siellä saattaa muodostua useampia kohtauksia ja niiden järjestys ja niiden sisältö on sitten myöskin hyvä miettiä siellä etukäteen, jotta saadaan tämä kokonaisuus sitten koostettua jossakin vaiheessa. Ja varsinainen käsikirjoitus sitten näistä eteenpäin vietynä ja niistä saattaa olla sitten useampia versioita siinä matkan varrella, jos sitten vähän suurempi muotoisesta käsikirjoittamisesta tai videon tuottamisesta, jossakin tapauksessa jopa elokuvan tuottamisesta saatetaan lähteä puhumaan. Jos sitten puhutaan tosiaan tämmöisestä elokuvakirjoittamisesta, niin siellä saattaa sitten tätä seurata vielä kuvakäsikirjoitus, ohjauskäsikirjoitus tai leikkauskäsikirjoitus ja tässä semmoinen vähän laajempi kattaus siihen, minkälaisista elementeistä siellä taustalla voidaan suunnittelun näkökulmasta puhua. Mutta tosiaan kaikissa videoissa näin laajasti ei sitä asiaa tarvita. No, jos sitä videota halutaan tuottaa, niin jos meillä Microsoftin käyttöjärjestelmä Windows 10 on, niin siellähän tänä päivänä sitten myöskin tämmöinen videotyökalu löytyy. Eli siellä on valokuvat-sovellus ja huomaat tänä päivänä, että jos uusin versio tästä käyttöjärjestelmästä on, niin sinne voidaan niitä kuvia tuoda, mutta niiden lisäksi voidaan myöskin videoprojekteja aloittaa. Tuossa on kuva siitä valokuvat-sovelluksesta tänä päivänä. Se on uusiutunut tämän syksyn aikana hyvin voimakkaasti. Jos sieltä se videosovellus käynnistetään, niin tässä näkyy nyt tämmöinen videoprojekti, jolle on sitten jo annettu nimi. Ja tuossa vasemmassa yläkulmassa on sitten sitä mediasisältöä, eli ne saattaa olla niitä erilaisia videoklippejä, joita sitten halutaan lähteä koostamaan. Alareunassa näkyy tämmöinen aikajana, johon voidaan sitten klippi kerrallaan niitä palikoita vetää. Eli esimerkiksi jos on kohtausluetteloa mietitty, niin on vaikka yksi kohtaus kerrallaan käyty tallentamassa jollakin videokameralla. Ja sitten saadaan siitä pistettyä nämä peräkkäin ja meidän videomme rupeaa sitten pikkuhiljaa muotoutumaan. Tässä kuvassa on joku sisältö sinne kirjastoon tuotu. Siitä on kuvakäsikirjoitukseen tuotu alkuteksti ja sitten kaksi videoklippiä. Ja tällä tavoin koostaen sitten pikkuhiljaa se meidän videomme muodostuu. Esikatseluikkunasta voidaan katsella, miltä se meidän projektimme näyttää. Ja kun se sitten saadaan haluttuun muotoon näillä työkaluilla rakennettua, niin siellä oikeassa yläkulmassa on viimeistele videopainike, jonka kautta sitten näistä yksittäisistä osista tuotetaan uusi tiedosto, joka sitten voidaan liittää vaikka mediatekstin osaksi.
videosta taas tämmöiseen tekstitykseen, eli minkälainen on toimivan viestinnän taustat. Eli jo äsken juttelin tuosta tavoitteesta, eli aina tekstissä tai videossa tai muussa, niin mietitään ensin se tavoite. Ja aika usein, usein lähettäjän ja vastaanottajan tavoitteet voi olla hyvin erilaisia, en niistä aina tiedä. Ja tekstilajiin liittyvät tavoitteet, ne pitää määritellä ja sitten tilanteet ja ristiriidat ja miten ne mahdollisesti saadaan selvitettyä. Sitten se, millä mä oon, mihin mä oon sen tekstini laittamassa tai videoni laittamassa, niin se kanava, niin kannattaa selvittää tai miettiä jo siinä vaiheessa, kun alkaa tekemään sitä viestiä. Eli onko se sähköinen vai paperi vai sähköposti, puhuttua vai millä tavalla tehtyä. Onko siinä kaikki, eli relevanttius, onko siinä kaikki olennainen, onko ne tiedot oikein? Mitä niin olisiko siinä jotain toistoa tai turhaa tietoa ja tämmöistä, eli minkälainen se kokonaisuus on. Sitten tietenkin se johdonmukaisuus siihen. Kun mulla oli ne tavoitteet siinä alussa, niin onko mä muistanut ne, pitääkö niitä kerrata välillä, että mikä tämän jutun tavoite on. Mikä se mun kohderyhmä onkaan? Ja niin edespäin. Etenenkö mä loogisesti siinä tekstissä? Ja tiedottava teksti ja vaikuttavan tekstin erilaiset rakenteet, ne pitää aina muistaa, että jos se on erilainen. No, selkeys on hyvä, eli se olisi ymmärrettävää kieltä. Tekstityypin selkeys ja kieliasu tietenkin. Ja lukuarvo, kiinnostaako se teksti ihmisiä tai sitä kohderyhmää. Sitten on tämä vaikuttavuus, eli miten se vaikuttaa niihin vastaanottajiin. Ja se visuaalinen kokonaisuus tekee sitä vaikuttavuutta. Sitten tunnetaan tämmöinen kissin käsite. Joo, kyllä. Ja tuossa on tuollainen teille päin nyt tämmöinen lämmittelytehtävä. Sitä ei tietenkään tarvitse tehdä nyt, vaan jos etsit jonkun semmoisen esimerkin mielestäsi hyvin kirjoitetusta verkkotekstistä tai blogista tai jostain tämmöisestä, että miksi se on hyvä. Ja sitten kannattaa aina miettiä välillä, että minkälainen kirja tai verkkoteksti tai joku uutinen, niin minkälainen se on ollut, mikä se on ollut semmoinen hyvä. Eli mikä siinä oli hyvää, miten se oli kirjoitettu, mitä sanoja siinä oli käytetty. Niin siitä ehkä saa itselleenkin semmoisen ohjenuoran, että vau, wow, olipa hyvä teksti. Eli tähän ainakin itselläni toi pidä se asia yksinkertaisena ja lyhyenä, eli keep it simple and short, kiss käsite. Monessa kohdassa, kun hyviä tekstejä näkee, niin on semmoinen aika lailla yhdistävä tekijä niissä. Kyllä. Riippuu siitä asiasta, mutta hyvä neuvo nykyaikana, kun tuo informaatiotulva on niin suuri, että jos sitä tekstiä on paljon, niin siihen niin kuin tulee sellainen ähky siihen tekstiin. Eli sen takia tuo on erittäin hyvä pointti. Sitten tuossa on tuommoinen ihan kaava tuommoisesta verkkotekstin rakenteesta. Eli tärkein sinne alkuun ja sitten tärkein siihen seuraavaksi ja sitten sinne loppuun ne yksityiskohdat. Tavallaan ihan semmoinen normiohjeistus. Eli siinä on vähän aukaistu sitä sitten. Lyhyet ja kuvaavat otsikot. Ja se johdanto kannattaa olla semmoinen napakka. Väliotsikot, ne nopeuttaa sitä hahmottamista, eli pääsee nopeasti eteenpäin, että ai se etenee tällä tavalla. Kappaleet lyhyitä, hyvin tiivistettyjä. Listat on joskus nopeasti luettavia ja lihavoimilla korostus. Kannustava sävy tietenkin
on aina positiivista. Ja alleviivauksia kannattaa välttää, koska ne mielletään joskus helposti hyperlinkiksi. Tässä on tämmöinen vertauskuva siitä, kun niitä luetteloita käytetään helposti, varsinkin esimerkiksi PowerPointissa, niin joskus se voi olla semmoista niin kuin että huhhuh, onpa luettelo, kauppalista taas tuossa edessä, niin joskus sen voi elävöittää tuollaisella kuvalla. Eli tässä on sama asia molemmilla dioilla, vähän eri tavalla esitetty. Siinä voi vähän vertailla sitä esitystapaa. No sitten, kun siellä esityksessä puhutaan kaaviosta, niin kaavion takana oleva data, sen esittäminen koostuu aina kolmesta peruspalikasta, eli siitä itse tiedosta, mitä me voidaan kerätä erilaisilla välineillä. Tuossa aikaisemmin jo mainittiin, että uusimpana tapana kerätä asiaa voivat olla nämä tämmöiset erilaiset laitteet, jotka sitten jotakin asiaa mittaavat ja siitä tuottavat semmoista data-aineistoa, mikä sitten taas saattaa olla siinä meidän esityksessä jollakin tavoin arvokasta tai jollakin muulla tavalla haettua dataa. No sitten siinä on aina se visuaalisuus ja narratiivi. Narratiivi tarkoittaa oikeastaan tämmöistä tapaa kertoa tai kertomista. Eli kertomus tai kertova esitys. Se voi olla semmoinen joko suullinen tai kirjallinen, mutta esimerkiksi laajemmassa mielessä narratiivina voi pitää myös mainoksia ja elokuvia. Mutta aina tämmöisellä kaaviolla on joku kerronnallinen merkitys, ja kun sinne liitetään esitykseen sitä muuta mediatekstiä, kaaviota, kuvaa, videota, mitä ikinä, niin aina sen kerronnallisuuden kokonaisuus täytyy siinä arvioida, ja jokaisella elementillä täytyisi olla perusteensa siinä esityksen osana. Eli silloin me saataisiin tämmöinen juonellisesti eheä esitys, kun kaikki palikat tukevat toisiaan ja jatkavat sitä kerrontaa luontevasti eteenpäin. Tämä visuaalisuushan sitten taas liittyy näköaistiin, eli siihen, miten me nähdään niitä asioita, mihin asioihin me kiinnitetään huomiota. Eli peruskaaviossa kaavion muoto, kaavion erilaiset värit on semmoista asiaa, millä me voidaan aina viedä se mielenkiinto johonkin kulmaan taikka olla viemättä. Eli tämmöisiä asioita yhdistämällä me saadaan se meidän katsoja, yleisömme oivaltamaan paremmin sitä ilmiötä, voidaan perustella sitä paremmin. Ja esimerkiksi tämmöinen infografiikka-asiantuntija Alberto Cairo on sanonut aika hyvin, että älä kerro, vaan näytä. Ja kaavioissa, kuvissa, videoissa, niillä on uskomaton todistusvoima silloin, kun sitä osataan käyttää siinä esityksen aikana hyväksi. Niin kuin tuosta äskeisestä kuvasta, kun oltiin hiekkarannalla mukavan näköisessä ympäristössä, tai no, onko tämä nyt hiekkaranta vai Sahara, niin siitä voidaan tietysti aina omia mielipiteitä nähdä, mutta kuitenkin se visuaalisuus saadaan ihan uudelle ulottuvuudelle, kun sitä tietoa tuodaan mukavassa muodossa esille ja nimenomaan havainnollisessa perustellussa muodossa. Kyllä. No kuvasta on jo aikaisemminkin ollut puhetta, eli semmoisia perusasioita, millä me voidaan siihen kuvaan vaikuttaa, niin koon muutto, rajaaminen, väritasapaino, valotuksen korjaus, terävöittäminen. Voidaan jopa kuvan käsittelyn kautta tuoda sinne uusia elementtejä. Ei mennä näihin enää tässä kohdassa sen enempää, mutta muistutuksena asiasta. Jos me halutaan helposti meidän omia kuvia muokata sinne mediaviestin osaksi, niin tuossa on nyt tuommoisia muutamia yksinkertaisia, helposti ilmaiseksi saatavilla olevia ohjelmia. Windows 10 käyttöjärjestelmässä on sisäänrakennettu Paint-ohjelma. Tiedän, että se herättää tunteita. Kaikkien mielestä Paint ei ole mikään kuvan käsittelyohjelma, mutta
Kyllä sitä sitten taas tietyt ihmiset aika paljonkin tuntuvat käyttävän, mutta ei nyt välttämättä ihan valokuvien käsittelyyn, mutta muunlaiseen grafiikan pienimuotoiseen muokkaamiseen. Sittenhän meillä on ilmainen Gimppi olemassa. Siihen löytyy myös hyviä ohjeita nettivääränään, jos innostut Gimpillä valokuvia käsittelemään. Se on sekä Windows- että Apple Macintosh-käyttäjien riemuksi molemmille käyttöjärjestelmille käännetty ja on myöskin Linuxilla, mitä nyt tässä kuvassa ei ole mainittu, tai tässä diassa ei ole mainittu, mutta kuitenkin. Sitten jos halutaan maksaa tai halutaan vähän toisenlaisia käyttöliittymiä, niin onhan meillä näitä kaupallisia ohjelmia vaikka kuinka paljon, joilla päästään sitten ominaisuuksissa paljon pidemmälle, mutta näillä tämmöinen normikäyttäjä pääsee jo asiassa alkuun. Erilaiset älylaitteet Applen puolelta ja Googlen puolelta on myöskin usein siinä meidän repertuaarissa tänä päivänä. Applen ja Androidin puolelle molemmille löytyy tämmöinen Photoshop Express, mikä on ilmainen kuvan käsittelyohjelma, jolla voidaan ihan perussäätöjä tehdä kuville, mutta ei nyt mitään ihan älyttömän pitkälle menevää kuvan käsittelyä tietenkään tämmöisellä yleensä kosketusnäytöllä toimivalla laitteella voidakaan tehdä. Tuossa on muutamia muita esimerkkejä. Instagram on siinä mielessä mielenkiintoinen, että sehän on sosiaalisen median kuvien jakamiseen alun perin kehitetty palvelu ja on sitä myöskin tänä päivänä. Ja Instagramissahan on sisään rakennettuna siinä meidän mobiilisovelluksessamme niin myöskin tämmöinen kuvanmuokkaus ohjelmisto, eli kun otetaan kuva sillä laitteella ja halutaan se Instagramiin julkaista, niin siinä ennen sitä julkaisua voidaan tehdä jo tämmöiset perustoiminnot sille kuvalle. Se on myöskin ilmainen ohjelma. Sitten jatketaan vielä sitä sellaista, miltä se teksti tuntuu tai video tai joku, niin se havainnollisuus. Eli mistä löydämme semmoisia ilmaisukykyisiä sanoja. Muuten se on hyvä tapa, kun Wordissä on semmoinen hiiren kakkospainike, kun menee sanan päälle, niin sieltä löytyy synonyymit. Eli joskus voisi vähän miettiä, että onko se sana, minkä kirjoitin esimerkiksi Birdiin, niin onko se mahdottoman ilmaisukykyinen sille asialle, niin hiiren kakkosella voi tosiaan niitä synonyymejä siellä vilkaista sille samalle sanalle. Kaikille niitä ei löydy, mutta ihan hyvä tapa. Ja sitten meidän niistä teksteistä pitäisi saada jonkinlaisia mielikuvia. Ja tuossa on tuommoinen hyvä mielikuva. Mä aina alan hymyille, kun mä luen ton ääneen, koska trooppisen kylpylän lämmössä, vesien hyväilyssä ja saunamaailman pehmeissä höyryissä tunnet todella virkistyväsi. Siinä on jotain semmoista ihanan, tai synnyttää sen mielikuvan helposti. Ja sitten mä olin kerran yhdellä yrittäjien messuilla, niin siellä kysyy semmoiselta luennoitsijalta semmoinen nainen, jolla oli yritys, että miten minä saan omille nettisivuille tunneälyn siirrettyä. Ja se luennoitsija jäi siihen ihan hiljaa miettimään tällä tavalla, että nyt kyllä heitit sellaisen kysymyksen, että en nyt pysty siihen heti vastaamaan, eli että miten tunneäly siirtyisi nettisivulta. Ja samalla tavalla mä mietin näitä mielikuvia ja havainnollisuutta, että miten se sieltä vaikka nettisivulta tai jostain tekstistä saadaan ulos. Ja ne mielikuvat yleensä sitten auttaa hahmottamaan asiaa, ymmärtämään tekstiä ja niin edespäin. Ja ollaan nyt jo monta kertaa sanottu tuosta visuaalisin keinoin kuvat, kaaviot, taulukot, ja niillä voi havainnollistaa niitä asioita. Kun mä teen jotakin asiaa, niin se suunnittelu on tärkeää, ennakointi ja toteutus ja analysointi. Eli miten mä saan asiat näkyväksi. Eli kun mä rupean vaikka jotain tiedotetta tekemään, niin
Kirjoitan sitä, laitan siihen kuvaa, mitä nyt haluankaan. Ja sitten mä suunnittelen sitä ja sitten mä alan tekemään sitä jollakin tavalla. Ja sitten kun se on valmis se mun suunnittelu ja mä oon alkanut tuottamaan sitä, niin mä haluan siihen tietenkin jotain lisää, eli näkyvyyttä. Ja näkyvyyttä vaikka kuvalla tai kaaviolla tai tällaisella. Sen jälkeen kun mä oon saanut sen siihen vaiheeseen, että mä haluan lähteä jakelemaan sitä, niin mä mietin, että millä mä jaan sitä. Onko se sähköposti, internet vai mikä väline? Eli jollainhan mä yleensä jaan sitä, onko se mainos. No sit mä mietin, että mihin aikaan mä sitä, mikä se on, onko se viikonpäivä joku alkuviikko, loppuviikko. Yleensä sanotaan, että alkuviikosta kannattaa laittaa tämmöiset ajatukset eteenpäin tai tiedotteet ja aamupäivän aikana. Ja sitten kun mä oon miettinyt sen, niin sitten mä julkaisen sen jollakin tavalla. No nyt ne on julkaisuttu. Sähköpostia, internettiä ja niin edespäin. Ja sen jälkeen, kun mä oon tämän koko ykkösestä tuonne seiskaan saanut tehtyä, niin sen jälkeen mä rupean mittaamaan tuloksia ja analysoin, että menikö tämä putkeen. Eli aina kannattaa silleen miettiä se asia, se kokonaisuus sitten sen jälkeen, kun on sen asian tehnyt, että mikä meni pieleen tai onnistuinko. Ja sitten vähän sen mukaan alkaa toimimaan. Näin. Seuraavana muutamia mediaviestinnän eettisiä arvoja, niihin liittyviä näkökulmia. Nythän meidän toiminta koko ajan pohjautuu oletukselle siitä, että mikä on hyvää, mikä on paha, mikä on oikein ja väärin. Ja näitä asioita pitää myöskin aina miettiä tässä meidän sisältömme tuottamisessa. Mitä me voidaan käyttää ylipäätänsä hyväksi, pitää koko ajan arvioida myöskin sen eettisten arvojen näkökulmasta. Eli siellä ensimmäisessä osassa puhuttiin erilaisista kuplista. Siellä on aikaisemmin puhuttu siitä, että meidän tietomme voi vääristyä riippuen vähän siitä, että mistä lähteistä me sitä keräämme, jos ei huomata olla kriittisiä koko ajan. Mutta kuitenkin siinä taustalla se ihmisen eettinen arviointi täytyisi pysyä myöskin mukana, kun tätä sisältöä tuotamme ja kun sitä sitten myöskin käytämme. Mediakäytössä ja viestinnässä nämä eettiset kysymykset korostuvat, koska me ei välttämättä aina lueta pelkästään journalistisesti tuotettua sisältöä, vaan me saadaan kaikenlaista sisältöä joka puolelta nähtävillemme. Eli sillä meidän ihan omalla toiminnalla voi olla kauaskantoisia ja monimutkaisia vaikutuksia. Kerran mediassa, niin sitä ei sieltä välttämättä pois saa ja selittelyt jälkikäteen ei juurikaan auta. Eli sellaisia asioita, mitä meidän pitäisi miettiä, että kenellä on valta, kenellä on vastuu tässä tänä päivänä näissä välineissä. Median toimintaa ohjaavista journalistin ohjeista oli tuossa aikaisemmassa vaiheessa puhetta. Linkit tuossa vielä näkyvissä, sieltä voi käydä toimituksellisen sisällön eettisiä asioita ilmailemassa ja miksei sieltä voisi myöskin itse oppia aina jotakin siihen omaan julkaisutoimintaansa ja siihen, miten käyttää näitä erilaisia välineitä. Myöskin julkisen sanan neuvostosta oli viime kerralla puhetta, eli julkisen sanan neuvosto tosiaan tiedotusvälineiden, kustantajien ja toimittajien perustama elin, joka tulkitsee hyvää journalistista tapaa ja siellä myös nämä eettiset arvot monesti on semmoinen yksi
näkökulma, joissa näitä pohditaan. Mutta tosiaan julkisen sanan neuvosto ei ole mikään semmoinen tuomioelin eikä tuomioistuin, eikä se käytä tämmöistä julkista valtaa, vaan siellä on päätöksiä, siellä on seurantaa, siellä on oikeaan suuntaan ohjaavia tekijöitä, jotka sitten ottavat kantaa, jos joku raja tuntuu olevan ylittymässä tai ylitetty, ja niitä sitten korjataan sieltä. Tämä VEN, viestinnän eettinen neuvottelukunta, mikä tässä on mainittu, niin se myös ottaa kantaa viestinnän eettisiin kysymyksiin ja ylläpitää näitä viestinnän eettisiä ohjeita. Sieltä kannattaa niitä käydä silmäilemässä. Sitten tässä on tällainen otsikko kuin millä perusteella klikkaat. Ja äsken kun puhuttiin tuosta eettisyydestä, niin kyllä monesti tulee mieleen, kun noita uutisotsikoita tuolla internetissä esimerkiksi katsoo, että siellä usein on se on veteen piirretty viiva se, että onko se ihan sen mukaista, mitä siinä otsikossa luotaan, koska otsikko voi olla hyvin tämmöinen niin kuin houkuttelee ihmisiä katsomaan sinne, ja sitten se asia on ihan eri sitten, kun sä klikkaat ja rupeat lukemaan sitä uutista. Eli siellä on tämmöistä uutiskilpailua, että kuinka paljon ihmiset on klikkaillut meidän sivuille, ja sitten ne sillä tavalla niin kuin mainostaa sitä niiden sivustoa. Ja käytetään hyödyksi sitten vaikka lehtien mainonnassa, että meidän sivulla oli näin paljon klikkaajia tässä ja tässä otsikossa. Ja tosiaan se on harmi, että se on yleensä vain se jutun otsikko. Ja sen perusteella sitten tehdään päätös siitä, että avaanko ja luenko sen. Ja jos on oikein sensaatiomainen otsikko, niin tosi moni vaan klikkaa sitä ja katsoo sen takia, että mitä ton takana on tai muuta. Ja nyt mä oon kiinnittänyt huomiota meidän uutisiinkin, että meidän uutisissa on alkanut tulla sille, että meidän nettisivulla olisi vielä tällaista lisää informaatiota tämmöisistä ja tämmöisistä asioista, että ne antaa vaan niin kuin osviittaa sinne, että lähdettäisiin sieltä katsomaan tarkemmin asioita. Ja tässä on nyt ihan, olisiko tämän viikon alussa ollut tämmöinen uutisointi, että politiikassa valta, intressit ja valvonta sotkeutuvat keskenään. Eli että mitä me siellä ministerinä puhutaan ja minkä puolella ollaan. Tämä liittyy tähän rahapeliasioihin. Tämmöinen vaan osui silmään tuolla uutisissa. Uusi Suomi tästä oli uutisoinut. Tässä on linkkejä tähän meidän kolmososaan, ja ne on tosiaan kerätty myös tänne aulan puolelle, eli siirryn tästä kohta sinne aulan puolelle. Mä nyt vielä klikkaan tuon viimeisen dian tuohon näkyviin. Eli kiitos ilmeisesti. Ääni on ollut nyt parempi, että ihmiset on siellä linjoilla kuullut. Olisiko sieltä linjoilta minkäänlaisia kommentteja, sieltä ajatuksia tai kysymyksiä ja muita? Olla Olli Nylander laittanut, että pikseli on se yksikkö. Mega on etuliite, jolla helpotetaan määrän ilmaisemista. Se oli siellä kamerakohdassa. Se on juuri näin. Jos olen puhunut väärällä termillä, niin pahoittelen. Se lukikin asia. Kyllä siellä, se megapikseli. Okei, okay, kyllä siis nimenomaan pikseli on se pienin yksikkö, joka on aina yhden värinen. Niitä kun sitten tulee enemmän, niin ruvetaan puhumaan kaikenlaisilla etuliitteillä, että todella hyvä korjaus, jos tämmöinen virhe siellä on ollut, niin oikaistaan tässä samassa. Näinhän ne journalistitkin toimivat, että kun havaitsevat virheen, niin se sitten seuraavassa oikaistaan. Lehdessä. Seuraavassa lehdessä on oikaisupyyntöjä. Näinhän se pitää tehdäkin. Hyvin kuuluu ja mielenkiintoista asiaa. Kiitos. Kuului hyvin. Joo, kiitoksia itsellenne, ja toimitetaan tosiaan kakkososan videota ensi viikolla sinne pääkallo paikalle. Joo, sinne linkkien joukkoon tämmöinen on luvassa, ja ehkä ehditään tämä kakkososa tallentaa vähän paremmalla äänenlaadulla. Että pahoittelut tosiaan siitä. Tällä kertaakin
tehtiin aika paljon erilaista testiä, vaihdettiin koneita, vaihdettiin kaiuttimia, vaihdettiin nettiyhteyksiä ja kaikkia ennen kuin löydettiin sitten semmoinen, mikä nyt ilmeisesti toimii hyvin ja pitäydytään tässä sitten jatkossa. Mutta ensi maanantaina tässä mainos sitten, mediamainos. Ensi viikolla on sitten maanantaina, muistaakseni, jos en ihan väärin muista, niin 18-19, niin Wordin ABC. Sitä on 3 kertaa. Siellä tehdään kivoja asiakirjoja ja käydään Wordin tämmöisiä ongelmia läpi, että miten Word tekee itseksiä jotakin ja mistä se johtuu. Tervetuloa silloinkin linjoille. Silloin olen minä äänessä. Toivottavasti olen äänessä ja ääni kuuluu. Kiitos. Hei hei. Kiitoksia. Mukavaa, kun pääsit osallistumaan. Kiitoksia kouluttajille, kiitoksia osallistujille. Ja nyt kuului erinomaisesti.